Banyak tarik dia orang yang wifi. Mon, ano? Ang halong na utang video. Yeah. Mày giật iPhone á. Nhờ chặt nó quay. Nih, kata nih.
perässä vaan. Ja kuten sulla niin tulkaapa perässä vaan. Eli vapaassa järjestyksessä olkaapa hyvä ja tullaan ottamaan mekin kaikki kahvia. Tulemme kuulemaan muutamia puheenvuoroja kahvin aikana, kun olemme kaikki asettuneet. Ja jos sinulla on jotain mielessäsi, mitä haluaisit jakaa hääparille ja meille kaikille, niin tule nykäisemään minua hihasta tuossa